Tiedätkö, mitä ero on Svalbe Icebiker Pro maastopyörärenkaan Evolution ja Performance-versioilla? Minä en kaikin osin tiennyt, mutta otin asiasta selvää ja niinpä teen tässä teille yhteenvetovideon aiheesta. Morjes. Tämä Svalben Icebiker Prohan on oikein legenda, kun puhutaan maastopyörien nastarenkaista. Itsekin on ajanut tämmöisellä käytännössä niin kauan kuin mä nyt maastopyörällä on talvella ajanut. Tästä renkaasta on tosiaan nykyään saatavilla kahta eri mallia, Performance ja Evolution, ja se Evolution on selvästi kalliimpi. Jos tätä perinteistä Performancea saa johonkin 6-70, niin Evolution maksaa sitten jo likempi 100. Katsotaan tänään, minkä takia. Mitä eroa näillä renkailla oikeastaan on? Ensimmäinen ero tulee ihan tämän renkaan perusrakenteesta, nimittäin kun sä menet sitä kaupasta hakemaan sitä rengasta, niin se Performance-rengas myydään tämän näköisenä ja Evolution rengas tämän näköisenä. Eli Evolution malli on taittuva malli ja tämä Performance on tämmöinen perinteinen reuna vaijerilla varustettu rengas. No sitten kun tämä Evolution rengas otetaan täältä laatikostaan pois, niin päästään seuraavaan eroon. Tämä rengas myötäilee tässä kädessä selvästikin tämä renkaan runko, kun tässä perinteisessä mallissa niin se on hyvinkin jäykkä tämmöistä oikein takaisin pomppaavaa materiaalia. Eli näissä on eritasoinen pistosuojaus. Tässä perinteisessä renkaassa on niin sanottu Race Guard, joka on ihan törkeän vahva pistosuojaus. Ja tässä toisessa on sitten niin sanottu Light Skin, joka on ohkaisempi. Mutta sanoisin, että sillä ei niin kuin ole oleellista eroa tässä tapauksessa, kun on järeästä nappularenkaasta kyse, niin se pistosuojaus harvoin tulee niin kuin ongelmaksi. Nämä kestää kyllä varsin hyvin sitä sepeliäkin. No tästä renkaiden rakenteellisesta erosta johtuu taas muutama uusi asia, nimittäin tämä uusi rengas Evolution on parempi rullaamaan kuin tuo vanha, johtuen juuri tästä rakenteestaan. Mikään rullaava rengas tämä ei ole tämäkään, niin kuin nyt voi tämän näköisestä renkaista päätellä, mutta siihen verrattuna mitä tuo vanha on, niin hitusen parempi. Ja toinen asia, mikä siitä rakenteesta johtuu, on se, että tämä uudempi rengas on kevyempi. Painaa toki 890 grammaa tämäkin, mutta toi vanha rengas 29-tuumaisena on 170 kappale. Eli huimista painosta puhutaan joka tapauksessa, ei tämäkään mikään kevyt rengas ole, mutta tämä rakenne mahdollistaa sen, että tämän pystyy litkuttamaan tubeless-renkaaksi ja sitten ruvetaan puhumaan oleellisesta painoerosta. Ja vieläkin löytyy yksi ero, minkä huomasin itse asiassa ihan tässä äsken, eli tässä perinteisessä Performance-mallin renkaassa on tämmöiset litteekärkiset nastat, jotka on teräsnastat. Ja tässä uudemmassa versiossa Evolution mallissa onkin tämmöiset teräväkärkiset alumiininastat. Alumiininasta kuulostaa pahalta, mutta ainakin Svalben tapauksessa tarkoittaa, että nastan runko on alumiinia, mutta tuo sydän ja tuo kärki on samaa tavaraa kuin tuossa teräsnastassakin. Eli siinä mielessä huoli pois. Varmaan toimii molemmat ihan yhtä hyvin. Ei ainakaan ilmoiteta, että näillä olisi pidon kanssa mitään eroa. Eli kyllä tähän alumiiniin päätymisen taustalla on taas se keveyden hakeminen. Tässäkin 29 renkaassa kuitenkin on niitä nastoja yli 400 kappaletta per rengas, niin siellä se gramma ja gramman osanenkin alkaa sitten tuntumaan. Siinä ne olikin oleellisemmat erot, mitä mä näille renkaille löysin. Muutenhan nämä on samat renkaat, eli samasta kumiseoksesta tehty. Itse asiassa noi nastojen kuviointikin on ihan sama, vaikka se tuossa äkkiseltään näyttää erilaiselta, mutta se johtuu nyt ihan tästä tämän renkaan ryhdistä. Tässä oli meidän teoriaosuus. Käytäntöön palataan sitten myöhemmin talvella, kun mä saan ajeltua myöskin noilla Evolution renkailla. Kiitos kun kattelit. Jos sulla on itselläsi kokemuksia Svalbe Icebiker Prosta, jommasta kummasta mallista, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon kommentteihin. Pysykähän pystyssä, nähdään taas. Morjes. Ja muistathan sitten, kun asennat uusia nastarenkaita, niin sisään ajaa ne ennen kuin rupeat tosi toimimaan niiden kanssa, eli ajaa asfaltilla lenkki. Näin ne nastat asettuu sinne nastataskuihinsa oikeaan asentoon ja pysyy sitten paremmin paikallaan.